Tervetuloa uuteen videoon, ja tänään pelataan yksi pelaa hopeasetillä, yksi kultasetillä, yksi platinasetillä. Meillä on kiekkokingilijä, joku on noin, joku työntekijä. Samu on pakannut nää jo. Tästä löytyy jokaista settiä yksi kappale. Viiden kiekosettejä. Nyt esitellään, mikä on mysteerisetti ja miten me se kerätään. Elikkä pojat on menossa nunnaa heittää, ja hän on antanut tänne huomautuksia nyt. Ollaan menossa nunnaan heittää, heittopiirudet 120-120 metriä. Eli tilaukseen, kun sä teet sen, sä pystyt kommentoimaan tänne ihan mitä vaan, sun lempikiekkomerkki, sun heittopituus, millaisia kiekkoja, midaridriveriä, sä oot kommentoida sinne ihan kaikkea, niin sen mukaan me kerätään vähän. Jos se kommentoi mitään, niin se on aina meidän käsissä tavallaan, mitä me laitetaan sinne. Ja seuraavaksi me arvotaan jokaisen luvan settiä, ja sitten me pelataan nunnasta takakutonen. Koska me ei löydetty väylä kymppiä. No niin, eli tänään pelataan toi takaa ysi, ja nyt ollaan tässä tunti etitty tätä kymppiväylää, mutta ehkä se tästä pian löytyy. No veikkaan tonne länteen vaan. Tänne vaan. Niin, sama poika sieltä. Aloita sä, valitse ihan minkä haluat. Mä otan vaan katto. Avaaks mitä heti? No avaa. Mistä hän tietää, mikä se on? Sitä voit arvoa myöskin, mikä setti se on. Lukeeks sillä lopulta? Samu on pakannu. Älä kato sitä. On muuten tarro, eikä? Okei. Hopeesetti. Tää setti on meidän halvisetti. Ja tää viiden kiekon hopeesetti maksaa 35 euroa. Eli noin 7 euroa per kiekko. Ja niinku varmaan kaikki matikkapäät siitä tajuaa, että siihen ei voi mitään 20 spessukiekkoja laittaa. Tai mitään 50 huklabei. Eli tää viiden kiekon hopeesetti, niin ei välttämättä ole millekään kiekkokeräilijä paras setti, mutta esimerkiksi aloittelijoille, ketä ei halua panostaa rahallisesti niin paljon, niin tää on tosi oiva setti semmoselle. Puttiputteriksi Westside Maiden. Väyliksi otetaan tää Discmania FD. Pistää lähärikäyksi tämmönen Raino. Midariksi tämmönen Softexo Origini. Ja sit vielä vikaksi tonne Premium Go Magician. Viiden kiekon hopesetti, verkko avasi 35 euroa. Tän setin arvo vähän reilu 40. Mä ehkä tää ei oo platinasetti. Mä tiedän, että toi on hopeesetti. Mut ei ihan pas. Ai 35 euroa on näin hyvä kuitenkin. Kyllä, kyllä. Seuraavana minä. Mäkin revin tän nyt sitä auki tässä. Aha, sä avaat sen niinku tolleen vähän voimaa. No mitä, kehno. Kannattaa siis nyt jotenkin kantaa myös. Kultasetti. Ei, eli meikä sen parha. Lähetään kasaan tätä kultasettiä, mikä on noin 60 euroa, eli 12 euroa keskiarvoltaan per kiekko. Eli ekana puttiputteri, tämmönen Prodigyn PA Vitonen. Väylikseksi tämmönen Undertaker. Se on aika tämmönen monikäyttöinen, niin sit pojat voi käyttää sitä siellä vähän pidemmillä väylillä. Suoraksi heittoputteriksi tämmönen Invader. Ja vakaaksi lähärikiekoksi tämmönen Posari A2. Ja sit midariksi tommonen MD3. Siinä on pojilla vähän kiekkoa kultasettiin. Ja setin hinta verkkokaupassa on 60. Ja tää setti, mikä menee äijille, on setti 35 euroa. No sit katsotaan täältä. No, mä veikkasin, mitä täältä tulee. Platinasetti. Money, money, money. Eli viiden kiekon platinasetti maksaa 80 euroa. Eli keskimääräinen kiekohinta on about 16 euroa. Tähän platinasettiin me voidaan laittaa vähän semmosia spessumpia kiekkoja. Esimerkiksi tää menee nyt heittoputteriksi Otso. Ja sit sen lisäksi vähän semmos laadukkaampaa heittokiekkoa, ettei oo niin peruskiekkoa. Puttiputteriksi tällainen. Sitten vakaaksi väylikseksi tänne Ulibarin Raptori toimii varmaan aika hyvin. Midariksi tommonen Halo Rocki ja vikana lähestymiskiekko A5 prototyyppinä. Eli viiden kiekon platinasetti maksaa meidän verkkokaupassa 20 euroa ja tän setin hinta on noin 90 euroa. Eli aika hyvä. Eli aika varma voitto. Jos se Emil tänään voita, niin se on meille lounaan velkaa. Näin on. Lähdetään pelaa. Ja koska mulla on hopeasetti, niin mä aloitan. Joo. Toi voi olla ihan putea. Vähän käsi kasvanut kolmes vuodessa, niin flippaa. Joo. Viimeksi ei flipannu. Sit meikä. Ehkä tähän paras on sitä Invaderi. Lähdetään täällä kokeilemaan. No. Ei se on. No, oli se. Asaat noin. Olarin paina. Yes. Okei, okay. Jännittääkö se verkko hyvin? Ei, mä nyt jännitän ihan hirveämmin.
14 metriä PA 5. Heti jos niinku... No ei tästä kyllä mitään johtoa saa, kun Emil on milli. Pakko laittaa, että pysyy tahdis. Ei huono, ei huono. Unlucky, unlucky. Oho. No niin, platina. Platina jyrää. Eiks tää näin mene? Platina on birdi. Kulta on baari ja kope on riippuvampi. Tuli kilun poki. No vähän niinku jos halutaan laskea sille. Nyt on karstat pois koneesta, ei oo tullu heitetty taas 4 kuukauteen. Niin nyt lähdetään ottaa niitä, mitä se on, birdieit. Ensimmäisenä herra platina. Mä en tiedä, onks tää midari. Vähän tulee vastaan. Onneksi ei osunut mihinkään. Joo, no mä heitän vaikka täällä MD3. Niin, se ei tuu. Tärkeimpiä sä oot kyllä suorassa. Oho! Sekin vähän yllätti sen vakaus. Niin. Niin mites saisi niinku... Meni kyllä nyt ihan putsiin. Kyllä mä heitän originin hysseen ja sit se suoristaa. Sit se vaan suoristaa ja sit se lipuu tohon kohdalle. Niin. Näin mä sen näkyy. Kato! Väylä peli. Se on se paras näistä. Jup jup. On se aika varma birdie. Mitä? Läpi. Joo. Ai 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 ai. Ei mä miinus. Ai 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 ai. Tää oli muuten kuuluisa nunna haarniska. Tekee tolleen. Se on siinä, par kortti. Silloin kun mä olin nuori, niin ei ollut koulussa kyllä frisbeegolfia. Niin. Sama. Elikkä Severi lähtee nyt lokakuun alussa USDGC:hen ja sitten nyt hänelle järjestetään täällä nunnassa tämmönen fundraiser-kisa, jossa huikeet palkinnot. Keskiviikkona, kun tää video tulee ulos, niin tulkaa osallistua. Kello 17.00, nähdään täällä. Veikka toi jo sold out, mutta jos on tullut just kun tää video tulee ulos, niin samaan aikaan niin kun tulee noi peruutuspaikat auki, että jos on vielä paikkoja, niin nyt kannattaa olla nopea. Ja liput kiekkokiinni.fi, jos haluatte tulla seuraa kärkikorttiin. Kolmas väylä, nunna 15. Puhutaan vähän kämmenheittoa. Joonas Aalto, Poseidon 2 kiekko. Posaari, posaari, posaari. Osari, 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 osari. On vakaa. On vakaa. On muuten erittäin vakaa, mutta löytää aina tiensä pöydipaikoille. Eli kannattaa ostaa kiekkokiin.fi. Nyt menee ensimmäiseen kerran testiin. Käytetty kiekko, Air Pro Rhino. Flättinä tohon nyt. Tuolla. Mä annan semmosen löysän pienen antsaa. Tuo pitää olla vakaa! Ei se ollutkaan ihan niin vakaa. Sen verran, että on vähän vakaampi kuin mua kakkoa. Joo, ei vissi olla. Helppo saada vasuri. Holari. Ei mene. Unlucky. Olisiko ollut sun eka holari ikinä? Ei. Onks monta tullut? Tänä vuonna tullut 4 holaria. Oi oi. Se on siinä. Hyvin se Rhino toimii. Mikä on tilanne ruksaus? Ollaan puolivälissä meidän haastetta. Plus yksi. Mä oon miinus yksi. Niin mäkin miinus. No sit mä oon nollas. Niin, sä oot nollas. Äijä kampea vielä. Joo. Mitäs valkataan, onks? Toi on varmaan sun heitto. Mun heitto. Onks meillä muuten sääntö, että jokaista kiekkoa pitää käyttää vähintään kerran? No se on ihan yleinen sääntö, että voidaan, niin, voidaan mun mielestä ottaa. Sehän on siis käytössä yleensä muun. No mulla... Katsotaan se nyt. Se on myös sellainen PDG-sääntö. Nyt mä otan tähän vielä varman pörön täällä Invaderille. Niin. Tästä vähän karkoon poikki. Kimpo. Ikävä. Kimpas kyllä. Täysin väärään suuntaan. Tää on hyvä vaikutus. No Rhino on nyt haukuttu, niin mennään sille. Tonne vaan.
Meillä oli aika identtiset linjat. Sulla oli vähän parempi loppu. Yksi FD tähän varoiksi, ettei tuu kriisiä vikaväylä. Pikkuhiljaa. Tommosia vielä viis, niin ollaan korilla. Tommonen vaan pikku suleva tohon noin. Juu, osaa lukea ton kierros. Enää magician. On hyvä. Juu. Unlucky. Nice try. Katsotaan miten harniska on. Jaha. Väylä 17.82 metriä par 3. Mä lähtisin kyllä muuten heittää originille, mut magician. Pakko alkaa käyttää. Tätä mä en vielä käyttänyt. Noni. Tai ei nyt pakko tietenkään. Heitäks mä aika? Niin. Mut vikaväylä ei haluisi jättää kuitenkaan niinku. Joo, eikö se oo sun horoskat? MD3. Ota siinä. Ikävä kimmokia, mutta ollaan putti paikalla. No mä luotan noihin numeroihin, eli on aika vakaa, eli pieni ansa. Kolari. Mitä? Mitä? Oi, siinä taas pitää paristunniks hommaa. Ajatellut tasoihin. Tää vittu on ihan sairaan. On kiva. Äijä voittaako keskiviikko? Onko vähän lyhyt? No mitä vielä? Eikä ole. Hyvä oli. Tää pitää varmaan laittaa, jos tänään haluaa voittaa. Ei huono. Johdatko sä mua? Mikä on tilanne täällä? Mä en oikein tiedä, mutta jos mä tän säkin... Otetaan ensi vailla tilanteen lasku. Joo. Sulla on kyllä pokeakin tullu. Mulla on yksi poke. Sit mulla on kaikki muut pöydät. Tasoihin. Voisi me kaikki tasais. Voi olla kyllä. Aika jännä raaman kaari tähän vikaväylään. Niin Ilu heitti kyllä se holari, niin se voi olla kyllä, että nyt... Vikaväylä, kaikkialla on tasois, eli trilleri. Ja niin, ei kai siinä muuta tarvitse. Mikä setti on paras? 76 metriä par 3. Musta tuntuu, että on pidempi kuin se äskenen väylä. Niin, ei. Täällä voi nyt tulla se puolella joku mittausvirhe. Niin on sun. Tätä originin hakee. Luottokiekko vissi ollut. Kova hysse tohon, kääntää vähän yli ja lopussa feidi. Käännä. Jes. Tehtiin just se mitä haluttiin, mut ei. No, äijä on reenannut tätä väylää. Ai sulla on kalliimpi setti. Holari. Vähän pitkä. Tuntuu, että menin siihen parkkikselle. Mut joo, koska meillä ei ollut ykkösväylällä mullari, niin me odotetaan vikaväylällä mullari. Ja mä heitin äskeisellä väylällä täällä holari, niin nyt mä heitän uudestaan. Koto! Kumiasta oikein melkein flippaa. On muuten vakaa kaveri. On! Siis aivan uskomaton juttu taas. Morjens. Aika hyvä, ei kaks heitäks. No mitä? Sun vuoro. Tää mun pitkä laittaa. Miten tää meni näin pitkästi tuolla apitossa? Kasuri! Kommentoi kumpi oli kivempi, niin se sit voitti. No. Pistä kommenttiin, kummalla oli parempi setti, niin se voitti. Mitä? Pomppas. Hävisin, mut mulla oli halvin setti, eli käytännössä mä voitin. Eli ostakaa platinasetti, koska voitti. 7.99 kiekkiinkin pistettiin. Ja oli nyt keskiviikkoa. Sitten kun tää video tulee, niin täällä Nunnassa meikäläisen USDGC Fundraiser-kisa. Joo, hullut palkinnot mennään kasanne. Mitä äijä treenaa kovaa? No joo, ensi viikolla pitäis jenkkeihin lähteä USDGC, niin vähän pakko. Siitä muuten puheella. Keskiviikko Nunnas, meikä Fundraiser-kisa, tuu messiin, kello 17. Huikeet kiekkopalkintoja.